Alavuden öljypuristamon uudet tilat ovat viittavaille valmiita, vai kuinka? No, ei nyt ehkä aivan viittavaille vielä, mutta kyllä me nyt ajallisesti yli puolivälin ollaan. No. Onko teidän aikataulu pysynyt hanskassa? On toistaiseksi. Ja minkälaiset tilat, toimintilat teille valmistuu? No tolleen reilu 1004 hallitilaa ja siihen tulo nyt tämä korkea osa, niin sinne tulo tämä rypsin vastaanotto ja isot elevaattorit, niin vaatii korkeutta. Joo, kuinka korkea tila se pitää olla? No tuo nyt on semmoinen 20 metriä reilu, olisiko 22 metriä harjakorkeus. Joo, joo. Ja tuota, teidän tulee ilmeisesti tuotantomäärät sitten öljyn puristamisessa nousemaan tämän uusien toimintilan myötä. No näinhän me toivotaan, että saadaan raaka-ainetta enemmän ja pystytään ainakin enemmän sitten käsittelemään, eli kapasiteettia kasvaa. Ja kuinka iso prosessi on muuttaa kaikki laitteet ja koneet pois vanhasta paikasta? No se on aika mittava homma ja täytyy suunnitella huolellisesti. Ja teillä oli ilmeisesti ajatus, että tuotantoa jatketaan muilla koneilla ensin ja sitten nämä vanhat koneet pystytään siirtämään samaan aikaan. Kyllä. Meillä tulee tänne uusiin tiloihin pieni uusi tuotantolinja, jolla päästään alakuhun ja sitten siirretään nykyisistä tiloista meidän tuotantokoneet. Eli puristimet suodatuslaitteista. Onko tällä uusilla toimitiloilla henkilöstövaikutuksia? Toivottavasti tulevaisuudessa on. Teillä on niin, tuotteiden menekki on kuitenkin vakaata ja pidemmän aikaa. No kyllä joo, aika vakaata, mutta pyritään tietysti kasvua haetaan tällä investoinnilla. Kyllä. Minkälaiset toiveet teillä noihin toteutuko ne kaikki toiveet noihin tuotantotilosuhteen, mitä teillä oli? No vielähän ne ei ole valmistunut, että minähän en tiedä, kuinka ne lopulta menee ja toteutuu, mutta kyllä se, niin kuin se mitä me on hajettu, niin kyllähän me on niin kuin sillä lailla ne pystytty tuohon suunnittelemaan, mikä on tässä vaiheessa nähty. Että. Ja mikä on suurin etu nyt siitä, kun päästiin kokonaan uusiin toimitiloihin tai pääsette? No tietysti se, että nyt toimitilat on rakennettu meidän tarpeita varten ja tätä rypsin kylmäpuristamista ja kylmäpuristusprosessia varten. Entä sitten tämä paikanvalinta tässä, niin oliko teillä monta eri vaihtoehtoa paikkojen suhteen? No tuota, aika vähän oli vaihtoehtoja, että kartoitettiin, mitä paikkoja olisi ja sitten löytyi tällainen paikka ja nähdään, että tämä on erittäin hyvä paikka niin kuin liikenteellisesti ja myös sitä, että on näkyvyyttä sitten tuloa meidän toiminnalle, kun ollaan kahden tämmöisen tien välissä. Ja tuosta kumminkin vaan 18 tietä tuuriin päin Keskisenmäelle väkiä kulkoo, niin ollaan sillä lailla näköisällä. Kuinka kauan uskot, että te olette näissä uusissa toimitiloissa, kun sinne pääsette muuttamaan? Mihinkä Hamaan tappiin? En tiedä. Onhan tässä, meillä on tonttia sen verran, että meillä on varaa tässä sitten laajentaa kyllä.